Te kirjoitatte tässä kirjassa näin, että tulevaisuus tulee väkisin, tulevaisuutta eivät enää muovaa demokraattiset voimat, hyvän tahtoiset hallitsijat tai pahantahtoiset diktaattorit vapaasti tekemiensä valintojen seurauksena. Uudessa maailmassa tulevaisuus syntyy toisenlaisen logiikan ja toisenlaisten ratkaisujen rytmissä. Kuvaile vähän, että minkälaista se on se toisenlainen logiikka ja rytmi. Onko se juuri tätä suuruuden uutta skaalaa vai? Se on tietenkin sitäkin. Mä palaisin vielä vähän siihen finanssikriisiin, että mikä siihen vuonna 2007 alkaneeseen finanssikriisiin, mikä vei maailman, suuren osan maailmasta siihen. Ja siinä taustalla oli tietenkin maailmantalouden jotkin tietyt vääristymät, mutta sen lisäksi niin kuin erittäin tärkeänä tekijänä oli se, että monissa suurimmissa pankeissa ryhdyttiin niin kuin uhkarohkeisiin uusiin bisnesmalleihin. Esimerkiksi Deutsche Bank halusi tämmöisen niin kuin Wall Street-peluriksi. Deutschelle ei enää riittänyt se, että he luotottivat keskikokoisia saksalaisia yrityksiä, vaan he halusivat olla samanlainen investointipankki kuin Goldman Sachs ja JP Morgan ja nämä tällaiset maailmanvaltiaat. Ja he kehittivät uusia monimutkaisia arvopapereita, jotka yleensä oli tämmöisiä johdannaisarvopapereita. Ja silloin kun kaikki meni hyvin, niin silloin kaikki meni hyvin. Silloin kaikki näyttivät voittavan. Kukaan ei ymmärtänyt, että se on hiekalle rakennettu se systeemi. Ja sitten kun se suunta kääntyi, niin huomattiin, että tämä kasino on ollut täysin järjetön. Ja siellä menetettiin siis satoja miljardeja omaisuutta. Kuulostaa hirveän samanlaiselta kuin tämä Yhdysvaltojen asuntoluotonanto. Joo, käytännössähän se lähti liikkeelle siitä, että suuri osa näistä uusista arvopapereista rakennettiin sen päälle, että kun yhdysvaltalaisille kuluttajille myönnettiin asuntolainoja, niin niitä asuntolainoja alettiin paketoida ja yhdistellä erilaisiksi monimutkaisiksi sijoitustuotteiksi. Ja kaiken lähtökohtana oli se, että koskaan aikaisemmin Yhdysvalloissa ei asuntojen hinnat olleet lähteneet laskuun kaikkialla maassa samaan aikaan. Niin. Jolloin aina voitiin lähteä siitä, että vaikka esimerkiksi Teksasissa tulisi vähän takapakkia, niin se haittaa, koska Kaliforniassa edelleen hinnat nousee. Niin. Sitten kävikin niin, että ne hinnat alkoi laskea joka puolella samaan aikaan. Ja se ikään kuin se korttipelin pohjimmainen luonne paljastui. Se on täysin hämmästyttävää, että nämä suuret pankit, joissa pitäisi asustaa siis iso viisaus siitä, että mihin kannattaa sijoittaa, mihin ei kannata sijoittaa. Sitä viisautta ei ollut ollenkaan. Joo. Se sietämättömyyden määrä, ei sitä voi ymmärtää. Se on yksi sellainen asia, jota vanhana toimittajana ihmettelee, että voiko maailma olla näin tyhmä? Joo. Mutta se voi olla. Kyllä se voi olla ja se on. Joo.